Eli tervetuloa kaikille. Vielä nyt sitten ennen kuin lähdetään käymään asioita läpi, niin jotka on paikan päällä, niin käyttäkää vielä tuota tarjoilumahdollisuutta, niin toivon, että ette sitten ikään kuin kilistele tässä välillä, että kun on aloitettu, niin jos joku haluaa nyt vielä tankata, niin tähän väliin. Olkaa hyvät. Joo, eli kyseessä on sosiaali- ja terveysministeriön kuulemistilaisuus koskien lausuntopyyntöä sote-digiyhtiötä koskevista säännöksistä, jotka liittyvät sitten maakunta- ja sote-uudistukseen. Ja tämä esitysteksti on teillä ollut käytettävissä. Et muuta materiaalia meillä tässä ei ole mitään lisää, että käydään suullisesti tätä asiaa läpi. Ja itse tosiaan olen siis Minna Saario ja toimin meillä ministeriön ohjausosastolla digitalisaatio- ja tiedonhallintayksikössä. Ja nyt sitten mukana meillä on tässä hallitusneuvos Pekka Järvinen, joka sitten vastaa tästä säädöstyöstä. Ja käy nyt sitten alkuun läpi vähän tämän kyseisen lakiesityksen sisällön tiivistetysti ja erityisesti nyt sitten tämän prosessin, että miten tässä edetään. Eli meillä on käytettävissä semmoinen maksimissaan 2 tuntia ja tavoite olisi tosiaankin saada teiltä palautetta niiden kirjallisten lausuntojen lisäksi näin suoraan kuultuna. Ja oikeastaan vielä vähän johdannoksi voisin todeta ennen kuin annan puheenvuoron Pekalle, että tämä yhtiöhän siis on olemassa ja on osakeyhtiölain mukainen yhtiö, jonka keskeisiksi palveluiksi on määritelty, eli sellaisiksi, jotka tätä sote-uudistusta tukien tarvitaan, niin vuoteen 2020 mennessä on tämmöinen kansallinen integraatioalusta, sitten järjestäjän työkalut ja tiedolla johtamisen kokonaisuus, ja kolmantena sitten kansalaisten sähköiset sote-palvelut. Nämä on niin kuin ne kolme aluetta, johon yhtiö nyt sitten lähtee tekemään töitä. Ja näiltä osin niin toivomme teiltä myös niin kuin näkemyksiä. Et kuten huomaatte, niin tämä varsinainen lakiteksti on varsin suppea ja niukka. Mutta sen lisäksi voisitte tästä tämän yhtiön toimintamallista ja näistä tehtävistä niin esittää näkemyksiä. Et se olisi meille arvokasta. Kiitokset. Kiitos. Mä olen hallitusneuvos Pekka Järvinen sosiaali- ja terveysministeriön ohjausosastolta ja olen ollut mukana valmistelemassa tätä maakunta- ja sote-uudistusta aika pitkään ja nyt tässä vaiheessa sitten tämä sote-digiyhtiö liittyy tähän kokonaisuuteen ja olen sitten tätä lainvalmistelua tässä ollut tekemässä. Tästä itse prosessista voi sen verran todeta, että meillähän nyt nämä lakiesitykset tähän maakunta- ja sote-uudistukseen ja myös valinnanvapauslainsäädäntöön on eduskunnassa käsiteltävänä ja me valmistellaan nyt täydentävää hallituksen esitystä, jolla lisättäisiin sitten näihin eduskunnassa jo käsittelyssä oleviin esityksiin säännöksiä. Tässä on lääkärihelikopteritoiminta toisena osana ja toinen on tämä sote-digiyhtiö. Ja aikataulullisesti tilanne on se, että meillä on tavoitteena jo 2 viikon päästä saada esitykset eduskuntaan, eli tässä on aikamoinen kiire, ja kiire johtuu siitä, että tämä eduskunnassa jo oleva kokonaisuus, niin sen käsittely etenee eduskunnassa kuitenkin hyvää vauhtia, ja tavoitteena on, että eduskunta jo tuossa touko-kesäkuun vaihteessa voisi hyväksyä kaikki ne lait, jotka tähän kokonaisuuteen kuuluu ja sitä ennen tosiaan pitää tämä paketti saada sinne sisään. Sitten mun täytyy lainata Minnalta tätä
paperitekstiä, kun jostain syystä kone ei saa yhteyttä tähän paikalliseen verkkoon, niin tältä osin tämä digitalisaatio ei toimi ainakaan mun koneen kohdalla niin kuin pitäisi, mutta mennään paperimaailmaan. Elikkä tässä on nyt ehdotus, että nämä sote-digiyhtiöitä koskevat säännökset, niin varsinainen säännös tulisi tähän sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämisestä annettavaan lakiin, jossa siinä sitten todettaisiin, että perustetaan tämmöinen sosiaali- ja terveydenhuollon digitaalisten palvelujen ja yhteentoimivuuden kehittämiskeskus. Kehittämiskeskus on maakuntien yhteisesti omistama osakeyhtiö, eli kaikki maakunnat on omistamassa tätä. Se on vähän samantyyppinen kuin on tulossa maakunnille, on tämä tilakeskus ja toisaalta sitten tämä maakuntien yleinen digitaalisten palvelujen palvelukeskus. Tämä toimii samalla periaatteella, että kaikki maakunnat on omistajina, maakuntien omistus jakaantuu tässä maakuntien asukasluvun mukaan ja sen lisäksi tässä on myös valtio mukana omistamassa. Ja vastaava periaate on näissä muissakin olemassa. Ja kun tämä on maakuntien ja valtion omistama yhtiö, niin tämä toimii sitten julkisella sektorilla, eli tuottaa näitä kehittämispalveluja maakunnille ja voi myös valtiolle tämän tehtävänsä mukaisesti tuottaa näitä palveluja. Ja täällä on sitten laaja velvoite toimia yhteistyössä omistajiensa maakuntien ja myös muiden sosiaali- ja terveydenhuollon puolella toimivien tahojen kanssa, eli tässä on hyvä yhteistyö tavoitteena. Tämä perustettava yhtiö ei sitten tuota näitä tiedonhallintapalveluja sinänsä, vaan tämä on nimenomaan kehittämistehtävä, jota tämä yhtiö tekee, eli suunnittelee ja kehittää näitä no niin kuin tiedonhallintaan liittyviä palveluja ja järjestelmiä, mutta käytännön toimeenpano on sitten muilla tahoilla ja siinä tämä Vimana tulee olemaan keskeisessä asemassa maakuntien suuntaan. Eli tässä luonnoksessa tämä on pykälä XC tähän sote-järjestämislakiin. Sille löytyy kyllä sitten pykälänumero aikanaan siitä. Muistaakseni, nyt kun en saanut tuota omaa konetta auki, niin en ihan varmaksi muista, mutta luultavasti tulee olemaan 59 pykälä tässä sote-järjestämislaissa. Sitten kehittämiskeskuksen perustamisesta ja osakkeiden jakautumisesta niin tulee säännös tähän voimaanpanolakiin, jossa 42 pykälään, eli sinne tuli uusi pykälä kanssa, jos todetaan, että näistä osakkeista vähintään 33% jää alkuun valtionomistukseen ja loput menee sitten maakunnille. Ja että valtio sitten aikanaan voi luopua tästä omistusosuudesta, joka tässä on. Ja sitten viimeisenä voisi todeta vielä, että tänne maakuntalakiin tulee kanssa maininta siitä, että on tämmöinen sote-digiyhtiö. Eli meillä on maakuntalain 118 pykälässä säännös valtakunnallisista palvelukeskuksista ja sinne tulee maininta tästä sote-digikehittämiskeskuksesta. Tämä ihan lyhyesti tästä lainsäädännöstä ja sen verran, että nyt halutaan paitsi kuulla teidän näkemyksiä paitsi tästä periaatteesta yleisesti, niin sitten jos teillä on jotain kommentteja ihan näiden perustelujen tai pykälien sisältöön, teknisiä tai ihan sisältöön kuuluvia, niin mielellään kuullaan siitäkin, että saadaan kaikki faktat oikein sitten eduskunnalle annettavaan esitykseen. Kiitos. Joo. Kiitokset Pekalle. Tämä tosiaan taustatukseksi ja nyt varmaan kaikilla on se teksti käytettävissään, niin lähdetään sitten käymään läpi niitä eri osapuolten näkemyksiä. Me on saatu
noin kymmenkunnan tahon niin kuin esitys siitä, että he ovat valmistelleet puheenvuoron. Tässä on 5 minuuttia varattu per puheenvuoro. Ja sitten tässä näiden jälkeen on mahdollista sit myös muiden, jotka eivät ole ennakkoon tätä pyytäneet, niin esittää samalla tavalla näkemyksensä. Ja tietysti, oletko sä meillä sihteerinä tässä vai? Niin tässä oikeastaan näiden kuluessakin voitte sitten jo muut hihkasta, jos haluatte myös puheenvuoron pitää, niin saadaan tähän listalle sitten mukaan. Mutta pitemmittä puheitta sitten ennakkopuheenvuoroja pyytäneet löytyy täältä minusta katsoen vasemmalta ja lähdetään menemään ensimmäisenä Tapio Järvenpää Varsinais-Suomen liitosta. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kollegat, kiitos kuulemis- ja lausuntomahdollisuudesta. Esitän, olen Tapio Järvenpää Varsinais-Suomen ICT- ja sähköiset palvelut vastuuvalmistelija. Esitän tiivistelmän Varsinais-Suomen liiton asiantuntijalausunnosta. Yleisesti lausuntopyyntö on sekä myöhässä että aikaisessa. Myöhässä siitä nähden, että yhtiö on perustettu, pääomittaminen ja rekrytointi on käynnistetty. Aikaisessa siinä mielessä, että digiyhtenäispolitiikka, joka tulee määrittämään paljon yhtiön roolia ja toimintaa, tulee lausunnolle ilmeisesti tänään. Valmistelun esityksen perusteluissa on meidän mielestä keskittämistarve illuusio. Siinä puhutaan, miten kuntakenttä on hajanainen, se on aiheuttanut nykyisen tilanteen. Perusteluissa sivuutetaan se, että maakunta- ja sote-uudistuksessa syntyy 18 maakuntaa, jotka ottaa vastuun järjestämisestä ja kehittämisestä, ja heillä on käytössään vahvoja in-house-yhtiöitä, joka sinällään jo parantaa yhdenmukaisuutta kentällä. Sanomme, että tämä perustelu ei ole pätevä. Perusteluissa esitetään myös asioita, jotka on oikeastaan niin kuin yhdenmukaistamisparadoksi. Esitetään, että maakuntien lähtötilanne on erilainen ja sen vuoksi tarvitaan yhteistä tekemistä. Eri lähtötasolta lähtevät maakunnat eivät pysty ottamaan samassa tahdissa yhteisesti kehitettyjä asioita käyttöönsä, vaan etenevät omaa tahtiaan. Esityksessä on myös, että valtio alkaa ohjaamaan maakuntien digitalisaatiota. Esitämme, että ei ala ohjaamaan, koska maakunnat ja kunnat omistavat asiakasrajapinnan ja kehittämisen pitää tapahtua asiakasrajapinnassa, ei edempänä tai kauempana asiakasrajapinnasta. Mielestämme esitys toimii, tämä markkinoiden sulkeminen, joka sote-digiyhtiön ja Vimanan perustamisesta syntyy, on vastoin maakunta- ja sote-uudistuksen periaatteita. Julkinen sote-ICT on 3/4 Suomen sote-ICTstä, ja koska tämän sote-digin tehtävien ottamisen kautta paikallinen päätöksentekorajapinta puuttuu, niin kasvuyhtiöiden markkinoille tulo vaikeutuu. Tekeminen alkaa keskittyä suurille pelureille tai suurille toimijoille, pahoittelen huono sanavalinta, suurille toimijoille, jolloin kasvuyhtiöiden toiminta maakuntarajapinnassa tulee vaikeutumaan. Esitämme myös, että taloudelliset vaikutukset eivät vaikuta todellisilta. Kohtaan yksi vedoten jo maakuntien muodostaminen tulee muodostamaan huomattavan ylläpitokustannusleikkauksen. Sote-digin mukaantulo ei juurikaan muuta sitä tilannetta. Taloudelliset hyödyt, jotka laskelmassa esitetään, oli tosi vaikea selvittää, että mitä niistä hyödyistä tulee yhteensä, miten ne saavutetaan, ja taloudellisien vaikutuksien osalta ei esitetty mitään, että minkälaisella panostuksella nämä hyödyt saadaan. Viidentenä kohtana innovaatiot ja keskittäminen.
Sote-ICT:ssä vaikuttaa megatrendejä, esineiden asioiden internet, big data, tekoäly ja muita. Tällaisia megatrendejä pitää kokeilla yhdessä käyttäjien kanssa. Keskittämisen, innovaatioiden keskittämisen suhteen meidän pitää esittää 3 kysymystä. Vaativatko sidosryhmät sitä? Tuottaako keskittäminen huomattavaa lisäarvoa? Pieneneekö riskit, byrokratian lisääntyminen, prosessijäykkyys ja motivaatiokato? Jos 2 kysymykseen 3 vastataan ei, niin älä keskitä, on ohje. Loppulausuntona esitämme, että Sotedigi-yhtiötä ei perusteta, vaan yhtenäisyys, yhdenmukaisuus tavoitteisiin tulee pyrkiä, kuten valmisteluvaiheessa on verkostoituneella toimintatavalla tähänkin asti toimittu. Kiitos. Hyvä, kiitokset. Ja sitten meillä on seuraavana Hyvinvointialan liitto ja Joel Kuuva. Ole hyvä. Kiitos arvon puheenjohtaja. Kiitos mahdollisuudesta lausua. Ja mä oon tosiaan Joel Kuuva Hyvinvointialan liitosta. Edustetaan yksityisiä sote-palveluntuottajia sekä järjestömuotoisia että yritysmuotoisia. Meillä on 1500 jäsentä. Työllistetään 25 000 työntekijää meidän yrityksissä ja järjestöissä. Me kannatetaan sitä, että maakunnat ja valtio tekee yhteistyötä. Siinä digitaaliset palvelut sopii yhteen. Se on sote-uudistuksen tavoitteiden mukaista, mutta erityisesti meidän näkökulmasta näitä kilpailuneutraliteettisäännöksiä on noudatettava tarkasti ja tässäkin niitä tulee vastaan. Mulla on oikeastaan 3 pointtia sekä tästä Sotedigin asiakkuudesta että Vimanan kautta tuotosten levittämisestä ja sitten markkinaehtoisuudesta ylipäänsä. Tämän esitysluonnoksen mukaan järjestämislakiin lisättäisiin pykälä, jonka mukaan tämän Sotedigin asiakkaita voi olla maakuntien määräysvallassa olevat yhteisöt, maakuntalain 4. pykälässä tarkoitetut maakunnan tytäryhteisöt, jotka ei toimi kilpailutilanteessa markkinoilla ja valtio. Tämä tarkoittaa sitä, että nämä maakunnan suoran valinnan palvelutuotannon yksiköt ei voisi olla Sotedigi Oy:n asiakkaita, vaan niillä pitäisi olla sitten joku muu taho, mikä näitä digipalveluja kehittää. Tämä siksi, koska valinnanvapausesitys toteaa, että suoran valinnan palveluissa on tosiasiallinen kilpailutilanne ja silloin ne ei voi maakunnan liikelaitoksen sote-keskukset ja suunhoidon yksiköt olla sitten tämän Sotedigi Oy:n asiakkaita. Ja tämä on ehkä syytä todeta tämän esitysluonnoksen vaikutusarviossa. No sitten tuotosten välittäminen Vimana Oy:n kautta. Vimana Oy:llä on samanlainen tilanne, että ja joskin jossain ristiriitainen tilanne, kun tässä esitysluonnoksessa todetaan, että Vimana Oy:n kautta tuotteita on mahdollista tietyn rajoituksiin myös tarjota yhtiön muotoisille kilpailla markkinoilla toimiville organisaatioille, niin tämä kuulostaa omituiselta, kun hallituksen maakuntalaki eli esityksen 118 pykälä 3 momentti toteaa, että Vimanan asiakkaat ei voi myöskään toimia kilpailutilanteessa markkinoilla, niin tässä on selvä ristiriita ja olisi ehkä syytä, että tämän Sotedigi esityksen vaikutusarviota muokataan tämän maakuntalain mukaiseksi, eli myöskään Vimanan kautta ei voisi tuottaa palveluja markkinoille. Tässä ilmeisesti haetaan sitä hankintalain 5% kautta 500 000 euroa, mutta tosiaan kun se maakuntalaki näin tällä hetkellä toteaa, että markkinoilla ei voi toimia asiakkaan, sit se ei voisi olla sitten niin kuin euroakaan. Sit yleisesti näistä Sotedigi Oy:n ja vähän Vimanankin toiminnan markkinaehtoisuudesta hallituksen valinnanvapauslakiesitys
61 pykälä toteaa, että maakunnan liikelaitoksen ja maakuntalain 16 luvussa tarkoitetun palvelukeskuksen palvelut maakunnan liikelaitoksen sosiaali- ja terveyskeskuksille ja suunhoidon yksiköille on hinnoiteltava markkinaperusteisesti. Vaikka nämä sote-keskus ja suunhoidon yksikkö ei olisikaan suoraan Sotedigi Oy:n tai Vimanan asiakas, niin ne voi hyötyä välillisesti niistä palveluista käyttämällä esimerkiksi sen maakunnan liikelaitoksen jotain sovelluksia tai vastaavaa, mitkä on tuotettu sitten Sotedigi Oy:n tai Vimanan toimesta, niin tällöin on syytä olla tarkkana, että sote-keskus esimerkiksi ei hyödy sitäkään kautta näistä Sotedigi Oy:n tai Vimana Oy:n palveluista. Valinnanvapauslaissa todetaan myös, että kilpailu- ja kuluttajavirastolla tulee olemaan merkittävä asema maakuntien liikelaitosten ja yksityisten palvelutuotannon tasapuolisten toimintaedellytysten seurannassa ja valvonnassa, jolloin tämä tarkoittaa myös näitä ICT-kustannuksia ja ICT-palveluja. Tämän luonnoksen mukaan Sotedigi Oy rahoittaa investointinsa oman pääoman lisäksi ottamillaan lainoilla ja tulorahoituksella. Nyt kehysriihessä tällä viikolla tehtiin päätös pääomittaa Vimana Oy:tä ja tukea maakuntia ICT-muutoksissa. Se on ihan perusteltua tässä vaiheessa, että saadaan muutos tehtyä, mutta erityisesti kun soten voimaantulo lähestyy ja varsinkin sen jälkeen on syytä muuttaa tämä sekä Sotedigi Oy:n että Vimana Oy:n toiminta markkinaehtoiseksi, että tästä ei tule vääränlainen tuki sitten, mikä vääristäisi kilpailua. Tässä hyvinvointialan näkemykset tähän esitykseen. Kiitokset. Ja sitten meillä on seuraavana Kuntaliitto ja Karri Vainio, ole hyvä. Joo, kiitos. Niin kuin tässä hallituksen esitysluonnoksessa todetaan, niin yhtiön tarkoitus tulla nimenomaan maakuntien ja sitä kautta tietenkin maakuntien sote-asiakkaiden yhteiseksi toimijaksi. Ja tässä lausunnossa ja puheenvuorossa olemme yrittäneet asiaa nyt tarkastella nimenomaan maakuntien ja maakuntien asiakkaiden näkökulmasta. Ja vaikka nyt näitä maakuntia vielä tällä hetkellä ei ole, niin tässä matkan varrella olemme käyneet erityisesti viime syksyn aikana aika tiivistäkin keskustelua maakuntavalmistelijoiden kanssa siitä, miltä tämä tilanne tämän Sotedigi-yhtiön osalta näyttää. Ja sen vaikutelman pohjalta, mikä meille tästä kokonaisuudesta on jäänyt, niin kuitenkin yhtiö sinällään, sen perustaminen nähdään kannattavaksi, mutta sen tehtävät tulisi määritellä ja rajata tarkemmin, ja tähän erityisesti yhtiön ohjausmalliin tulisi vielä kiinnittää merkittävällä tavalla huomiota, jotta sitten näitä odotuksia ja tavoitteita pystyttäisiin sen kautta toteuttamaan. Muutamia huomioita tässä aluksi tähän yhtiön rooliin ja sitten muutamia huomioita näihin varsinaisiin säädösehdotuksiin, joita tässä kohtalaisen niukasti on sinänsä esitetty. Ihan tästä roolista, niin meidän näkökulmasta on tärkeää, että, tai aivan aluksi niin voisi ehkä todeta, että tämä sääntelymalli tässä on hiukan erikoisesti muotoiltu, koska kaikkihan me tiedämme, että yhtiö on jo perustettu ja se on toimintaa käynnistämässä ja tässä esityksessä kuitenkin puhutaan niin kuin futuurissa perustettaisiin ja ehdotettaisiin, mutta että tämä on tämmöinen ehkä sanamuotoiluun liittyvä asia. Mutta ihan liittyen tähän yhtiön rooliin ja näihin tavoitteisiin, niin pitäisimme kyllä erittäin tärkeänä, että tässä olisi niin kuin tietyllä tapaa ehkä pykälää enemmän tämmöistä toteutus- ja tavoiterealismia koskien erityisesti tämän yhtiön ensimmäisten vuosien toimintaa. Niin kuin tiedämme, niin tämän aiheen eli sote-palveluiden digitalisaation osalta sinänsä siihen liittyy paljon hyötypotentiaalia, mutta et nähdäksemme tässä kuitenkin nyt niitä on ehkä vielä suhteettoman ylimitoitetusti asetettu tällä hetkellä tämän yksittäisen toimijan perustamisen varaan huomioiden, että tällä hetkellä kuitenkin toimija
on niin kuin mittakaavaltaan tämmöinen mikroyrityskokoinen, eli tähän pitäisi meidän näkökulmasta vielä kiinnittää huomiota, eli lähtien ihan siitä, että nämä tavoitteet, mitä tältä yhtiöltä halutaan, niin sovittaisiin näiden tulevien omistajien kesken, ja myös se, että miten niiden tavoitteiden toteutumista mitataan. Ja hiukan erikoiselta tässä tuntuu se ajatusmalli, että yhtiölle on nyt suoraan esimerkiksi tämän valtioneuvoston toimiohjeen kautta asetettu tämmöisiä varsin merkittäviä taloudellisia tavoitteita ilman, että se yhtiö kuitenkaan itse niitä pystyy ulosmittaamaan. Se hyötyhän syntyy vain ja ainoastaan sillä, jos siellä kentän arjen palveluissa ja kansalaisen toiminnassa pystytään sitten toimintaa kehittämään ja uudistamaan tämän Sotedigi-yhtiön kehittämien ratkaisujen avulla. Mitä tulee näihin tehtäviin ja osittain nyt sitten myös tähän ohjausmalliin, niin varsinkin tällä hetkellä, kun näitä maakuntia vielä ei ole, niin tämä yhtiön ohjausmalli vaikuttaa aika lailla, voisiko sanoa, valtio- ja ministeriövetoiselta, ja se ei niin kuin meidän nähdäksemme ole hyvä sen luottamuksen rakentamisen näkökulmasta, mitä tässä tarvittaisiin nimenomaan niiden maakuntien ja yhtiön välillä. Ja näin ollen tässä niin kuin ehdottaisimme, että tässä niin kuin valtion roolia hiukan tämän yhtiön toiminnan käynnistämisen ja tehtävien ohjauksessa rajattaisiin tämmöisiin strategisempiin kysymyksiin ja työnjaollisempiin kysymyksiin, mitä tulee yhtiön ja muiden toimijoiden työnjakoon, mutta näistä yksittäisistä tehtävistä ja niiden priorisoinnista päättäminen, niin pyrittäisiin se tekemään näiden maakuntien kanssa ja niiden näkemyksiin ja päätöksiin pohjautuen. Tästä työnjaosta ihan lyhyesti mainitsin, niin tässä on nyt selkeitä riskejä, että yhtiö tulee osittain Kelan ja osittain myös THL:n tontille kansallisella tasolla, ja tämä tulisi nyt niin kuin tarkentaa, että mikä näiden toimijoiden suhde ja yhteistyömalli tulee olemaan. Ja yhtä tärkeänä pitäisimme sitä, että kun tiedetään, niin kuin tässä jo viitattiin, että siellä kentällä on merkittäviä toimijoita, in-house-muotoisia toimijoita mukaan lukien jo tällä hetkellä, niin myös tämä suunta tässä pystyttäisiin nopeasti työnjaollisesti ja yhteistyömallien osalta täsmentämään ja tarkentamaan. Mitä tulee tähän Vimanan rooliin ja Sotedigi Oy:n rooliin, tässä kohdin menen jo hiukan niiden pykälien puolelle, niin tässähän nyt on lähdetty siitä, mikä maakuntalakiin on kirjattu tästä Vimanan roolista. Ymmärtääksemme nämä pykälät kuitenkin on tehty siinä vaiheessa maakuntalakiin, kun Sotedigi-yhtiöstä oltiin luomassa hiukan toisen tyyppistä toimijaa. Ja nyt näitä tulisi niin kuin tarkastella uudelleen. Emme pidä järkevänä ja mahdollisena sellaista toteutusmallia, jossa Sotedigin palvelut ikään kuin heitetään jaeltavaksi tämmöisinä valmiina palveluina tilanteessa, jossa kuitenkin nämä palvelut enemmänkin taitavat olla vaiheittain ja jatkuvasti kehittyviä, ja tässä tilanteessa olisi todella tärkeää, että Sotedigi Oy pystyisi niiden myös tästä niin kuin elinkaaren aikaisesta toiminnasta vastaamaan, toki sitten tukeutuen niiltä osin alihankkijan roolissa. Kiitos, 5 minuuttia oli käytetty. Mennään seuraavaan puheenvuoroon, ja se on Kelasta ja Marjukka Turunen, ole hyvä. Kiitos, Kela kiittää tilaisuudesta tulla kuultavaksi tässä tästä hallituksen esitysluonnoksesta ja muutama yleisnäkemys tästä yleisesti ottaen, ja tietenkin sitten katsotaan asiaa sieltä meidänkin ICT-puolen tekemisten puolelta. Eli tämmöisenä yleiskommenttina ja linjauksena, niin Kansaneläkelaitos kannattaa tämmöisen yhtenäisen toimijan perustamista digitaalisten palveluiden ja yhteentoimivuuden kehittämiseksi, eli tietyt kokonaisuudet nähdään selvästi siten myöskin meillä, että valtakunnallista toimijaa ja keskitettyä toimijaa tarvitaan tietyissä kokonaisuuksissa. Kuten tässä edellisessä puheenvuorossa on tullut esille, niin myöskin Kela kaipaisi vähän lisää laskelmia näiden säästöjen perustelemiseksi, eli tämä investointipuoli on tässä pääomituksen kautta tälle yhtiölle annettu, mutta digitalisaation toimeenpano ja varsinkin tämä mullistava ja laaja uudistus, mikä on tässä meillä koko ajan toimeenpanon alla, niin edellyttää merkittäviä investointeja, ja nämä säästöt sitten varsinaisesti sitten kuitenkin realisoituvat siellä oikeasti siellä käytännön arjen toiminnassa ja toiminnan muutoksen kautta ja tämän paremman yhteentoimivuuden ja sähköisten asiakaspalvelujen ja uusien palvelumallien kautta, eli niiden toteuttaminen on erityisen tärkeä ja läpivieminen loppuun saakka näistä digitaalisista panostuksista
huolimatta. Tässä on erityisen isoja aikatauluhaasteita koko tässä uudistuksen läpiviemisessä, eli kiinnitettäisiin huomiota siitä, että meillä on jo käynnissä merkittäviä muita hankkeita tässä yhteydessä, eli tämä, että miten tämä SoteDigi-osakeyhtiö lähtee käynnistämään tätä toimintaa näiden kolmen kokonaisuuden integraatioalustajärjestäjän työkalut ja sähköiset palvelut kautta on syytä tarkentaa, ja tätä olisikin tätä yhteistyötä syytä vahvistaa tämän yhtenäisen kokonaisarkkitehtuurin kautta, ja tämä ekosysteemin muodostaminen tässä, mitä tässä aikaisemminkin puhujat on peränneet, niin olisi tarpeen, eli tämä aika valtakunnallisten toimijoiden roolitus ja tehtävänjako olisi syytä tarkemmin käydä läpi, eli tämä on aika ylätasolla vielä tällä hetkellä, ja toivotaan siihen sitten enemmän sitä läpikäyntiä. Toki tässä on tämä asetuksen antovaltuus, että sitä kautta varmaan toivon mukaan sitten tämä tehtävän kuvaus sitten tälle yhtiölle myöskin tarkentuu, mutta yhtenäisten roolien läpikäynti on tärkeää. Tässä on hyvä asia se, että asiakastietolain mukaiset sertifiointi ja auditointimenettelyt nyt sitten on myöskin esitetty ja on myöskin tämä SoteDigin velvollisuutena, eli toteuttaa näitä vaatimuksia, mitkä sieltä puolelta tulee. Eli siinä mielessä tämä on hyvä, että toteutetaan näitä palveluita sitten myöskin näiden olemassa olevien yhtenäisten toimintamallien kautta. Tässä on kuvattu tätä yhteistyötä Vimanan Oyn kanssa, mutta toivottaisiin, että myöskin nämä muut valtakunnalliset toimijat tulisi kuvattua tässä esityksessä vähän tarkemmin, eli Kela, THL ja muut toimijat, jotka tässä parasta aikaa rakentaa myöskin näitä valinnanvapauden tiedonhallintapalveluita ja tätä koko SoteDigi-kokonaisuutta. Tässä nämä merkittävimmät huomiot minun puoleltani. Kiitos. Hyvä, kiitokset. Sitten meillä on Suomen Yrittäjät ja Satu Greekin, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, kiitos puheenvuorosta ja kutsusta tilaisuuteen. Suomen Yrittäjät on PK-yrittäjien järjestö, joka on lähtökohtaisesti aina toimivien markkinoiden ja kilpailun puolella. Koska tämä julkisen talouden kustannusten kasvun taitto on kuitenkin tärkeää, niin sote-uudistus on tärkeä ja tästä voidaan hiukan joustaa tästä periaatteesta, koska tämä ICT-infra tulee muodostamaan sellaisen kriittisen tekijän, joka on viisasta avata kaikille toimijoille. Me ollaan jonkun verran tätä valtio-ohjausta valmiita hyväksymään, mutta se, mistä ollaan erityisesti huolissaan, on se, että minne on kadonnut se pienten ja keskisuurten toimijoiden palveluvelvoite, joka evästyksenä on annettu, kun näitä ICT-yhtiöitä on ratkaistu. Me luetaan tätä esitystä niin, että ainoa tapa, millä yksityiset voivat oikeastaan saada palvelua näiltä ICT-yhtiöiltä on joko niin, että Vimanan myynti pysyy alle sidosyksikkörajojen hankintalain mukaan, tai sitten niin, että tietty maakunta päättää, että heillä on vain tietyt ratkaisut, ja sen maakunnan päätöksen johdosta ne avautuu ne rajapinnat sitten myös yksityisille toimijoille. Tämä on meidän mielestä huolestuttavan vähän, ja meidän vaatimus on, että tämä pienten yritysten palveluvelvoite täytyy näkyä paremmin. Sitten kun on vielä pari minuuttia aikaa, niin sanon myös, että tämä on rakennettu in-house-ajatukselle sekä SoteDigi että Vimana, niin lähtökohtaisesti in-houset on hyviä välineitä vain silloin, kun niillä on vain yksi omistaja. Heti kun omistajia alkaa tulla kymmeniä tai satoja, niin omistajaohjaus vaikeutuu ja omistajien keskinäinen luottamus heikentyy, jolloin käytännössä yhtiöiden operatiivinen johto alkaa toimimaan ja muodostuu epäilyjä, että sitä markkina-asemaa käytetään epäreilusti ja tasapuolinen kilpailu vaarantaa. Niinpä mekin pitkällä aikavälillä pidettäisiin hyvänä, että myös nämä yhtiöt siirtyisivät pois in-house asemasta ja ei jäisi sitä epäluulolle sijaa. Meidän mielestä on aivan oikein, että kunnat eivät ole mukana näissä yhtiöissä, eivät asiakkaina eikä omistajina. Jo niiden sirpaloitunut omistus silloin, kun ne ovat in-house-yhtiöitä, niin on ongelma markkinoilla. Pidetään myös hyvänä sitä, että Vimana ainakin on lähtenyt liikkeelle ajatukselle, että he eivät ole tuotanto-organisaatio, vaan he ovat tilaajaorganisaatio. Tätä vaalimme. Se on hyvä ajatus. Ja siinä meidän pääviestit. Korostan vielä, että palveluvelvoite pienille täytyy turvata. Nyt se ei vaikuta toteutuvan ja sitä pitää kirkastaa. Ja sitten totean, että FinHEMS-yhtiön osalta en näe, miksi FinHEMSin pitäisi jatkossa sallia myös omistavan niitä helikoptereita. Siinäkin tilaaja tuottajarooli eriyttäminen on toiminut varsin hyvin. Kiitos. Hyvä, kiitokset. Ja sitten meillä on teknologiateollisuus ja Ville Peltola, ole hyvä.
Kiitos puheenjohtaja. Me edustamme tosiaan 1500 yritystä mukaan lukien IT, elektroniikka ja terveysteknologiatoimialat. 6 huomiota. Tämä yhtiön asiakkaiden velvoite käyttää näitä tarjottuja sovelluksia, niin se on meidän mielestä kaksiteräinen miekka. Et se voidaan toteuttaa pahimmassa tapauksessa väärin, joka lukitsee sitten maakunnat käyttämään pahimmassa tapauksessa niin kuin ylikalliita ja kehnoja sovelluksia verrattuna siihen, mitä parhaita markkinoita olisi saatavilla. Tämä järjestelmien keskittäminen, joka nyt suoranaisesti liittyy Sotedigiin, mutta yleisesti lisää merkittävästi tietoturvariskejä, mikä nyt aika ajankohtainen aihe onkin. Ja nyt kun kyseessä on varsin kriittiset, sensitiiviset terveystiedot, niin tämä on entistä tärkeämpi asia. Sotedigin tulisi muistaa, että nyt tänä päivänä olisi olemassa moderneja, esimerkiksi hajautettuja, maidatapohjaisia malleja ratkaista tämä tietoturvakysymys ilman keskittämistä. Esimerkkinä voisi mainita Sitran kehkeyttämän IHAN-hankkeen ja lisäksi lohkoketjuteknologiat. Meidän mielestä Sotedigi-yhtiö tulee pitää pienenä hankintoja ja järjestelmien yhteensopivuutta koordinoivana yhtiönä, jotta sen toiminta ei häiritse markkinoiden toimintaa. Tästä ei tule luoda uutta maakuntien hovitoimittajaa. Julkisen sektorin tulee meidän mielestä toimia markkinan kiihdyttäjänä, ei missään nimessä vähentää kilpailua. Sotedigin yhtiön ydintehtävä tulee meidän mielestä olla tämä järjestelmien yhteensopivuuden johtaminen. Et yleisesti me kannatamme tätä. Ja samoin tämä yhteisen integraatioalustan kehittäminen on varsin perusteltua, mutta sekin tulee tapahtua markkinaehtoisten ja hankintojen kautta. Ja Sotedigin yhtiön ei meidän mielestä tule lähteä missään skenaariossa itse kehittämään isoja ohjelmistokokonaisuuksia, kuten potilastietojärjestelmiä. Muistutamme myös, että Sotedigin Oyn hankinnoissa niin tämä julkisten innovatiivisten hankintojen käyttö olisi varsin perusteltua, mikä on hallitusohjelman toivekin. Ja ehkä viimeisenä yleisenä kommenttina, niin toivoisimme, että Sotedigin yhtiö tulee edistämään tätä digitalisaatiota Suomessa korkealla kunnianhimon tasolla, joka pitää sisällään myös terveysteknologian laajemman käytön tulevaisuuden sote-palveluissa. Me nähdään, että ilman niin kuin aggressiivista digitalisaatio- ja terveysteknologian käyttöä yleisesti Suomi ei tule tätä kestävyysongelmaa ratkaisemaan soten osalta. Kiitos. Kiitoksia. Sitten meillä on seuraavaan Helsingin kaupunki ja Juha Jolkkonen. Ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Kiitos mahdollisuudesta lausua tähän muutama sana. Tämä on siis Helsingin kaupungin puheenvuoro. Olen myös Apotti Oy:n hallituksen puheenjohtaja, eli se on hyvä tiedostaa, mutta tämä on Helsingin kaupungin puheenvuoro. Tiedon käytettävyys, digitalisaation hyödyntäminen ja edistäminen ja tietojärjestelmien uudistaminen ovat aivan keskeisiä tämän maakunta- ja sote-uudistuksen tavoitteiden saavuttamisessa koko palvelujärjestelmän ja myös valinnanvapauden näkökulmasta. Niin kuin täällä aiemmin on todettu muun muassa Kuntaliiton puheenvuorossa, kansallinen iso kuva on vielä kovin jäsentymätön ja siksi on hyvä, että lainsäädännössä ainakaan tässä vaiheessa ei liian tarkasti määritetä, mitä esimerkiksi Sotedigi Oy tulee tekemään. On vielä avoinna, mitä tehdään yleensäkään kansallisesti, mitä tehdään maakuntatasolla, siis maakuntakonsernin ja järjestäjän tasolla ja mitä jää tuottajien vastuulle. ICT-investointi, muutos- ja kehittämiskustannuksethan ovat mittavia joka tapauksessa, ja siksi on tärkeää hahmottaa kokonaisuutta ennen kuin näitä investointeja liian suuresti tehdään. Digipalvelut liittyvät tietysti kansalaisten neuvontaan ja ohjaukseen, niin kuin totesin, valinnanvapauden mahdollistamiseen, mutta toisaalta rahoitusperiaatteisiin, rahoituksen ohjaamiseen, joka on aivan keskeinen osa tätä uudistusta, ja tietenkin integraatioon eli ehyisiin palveluketjuihin. Siinä mielessä tämä on kriittinen asia. Niin kuin täällä aiemmin hyvin muun muassa Kelan edustaja totesi, digitalisaatio, keinoäly ja robotiikka ovat avainasioita palvelujen ja toimintatapojen uudistamiseen, mutta ne eivät tapahdu tiukalla kansallisella raamiohjauksella. Palvelut uudistuvat siellä toiminnassa ja asiakasrajapinnassa. Sitten haluan vielä muistuttaa siitä, että Uudellamaalla tilanne on omanlaatuinen ja ainutlaatuinen, koska Apotti kattaa koko Uudenmaan tasolla edellä mainituista tarpeista jo osan. Eli on aivan kriittistä sekä Uudenmaan, joka on siis kolmassa Suomesta, että koko valtakunnan kannalta, että Apotin etenemistä ja toteutumista ei vaaranneta millään tavoilla. Se on aivan kriittinen asia. Sitten tähän lakiluonnokseen tai esitykseen muutama kommentti. Yleisesti Sotedigi Oy:n rooli on kansallisesti merkittävä ja on tärkeää, että ne tavoitteet, mitä sille asetetaan, tukevat maakuntien toimintaa ja yhteisen ICT:n kehittämistä, eivätkä ole ristiriidassa keskenään, niin kuin äsken viittasin. Tällä hetkellä jo
sekä nykytuottajilla eli kunnissa ja kuntayhtymissä että tulevissa maakunnissa on paljon sellaisia tietojärjestelmiä tai valmisteilla tai hankitaan sellaisia tietojärjestelmiä, jotka ovat jo tehokkaita nykyaikaisia ja päällekkäisten investointien riskin välttäminen on tietenkin keskeistä. Kohdan 2.2 osalta eli että digitaalisten palvelujen yhteentoimivuuden kehittämistä tuetaan, tuottavuuden ja kustannustehokkuuden parantamista tuetaan. Nämähän ovat erittäin kannattavia periaatteita. On tuettava sitä, että kyvykkäät toimijat kykenevät kehittämään omia toimintoja ilman, että liian tiukka ohjaus tämän estää, mutta toisaalta tarvitaan kansallisia yhtenäisiä standardeja ja toimintatapoja. Yhteistyö ja yhteiset kehittämishankkeet ovat kannatettavia nimenomaan silloin, kun puhutaan yhtenäistä kokonaisarkkitehtuurista, standardien, integraatioiden ja, niin kuin täällä on todettu, integraatioalustojen kehittämisessä ja yhteentoimivuuden varmistamisessa. Eli näihin kannattaa keskittyä, niin kuin puheenjohtaja alkuun totesikin. Nämä nyt näyttävät olevankin ainakin tässä vaiheessa Sotedigi Oy:n fokuksessa. Sotedigi Oy:n ei tule mennä liian syvälle maakuntien vastuulla olevien ja niiden toimintaan parhaiten soveltuvien järjestelmien kehittämiseen, kuten täällä on todettu. Kun luodaan yhteisiä alustatasoisia ratkaisuja, standardeja, kansallisten tietovarantojen ja varastojen ja tietojen käsittelyn periaatteiden kehittämistä, siinä voi tälle yhtiölle löytyä roolia. Maakuntien vastuulle tulee kuitenkin jäädä tietojärjestelmät, toiminnan rekisterit, niiden hankkiminen, käyttö ja ylläpito, joka on tietenkin myös markkinoiden näkökulmasta järkevää. Maakunnilla pitää olla riittävästi toimintavapautta toteuttaa ja käyttää omiin tarpeisiinsa sopivia tietojärjestelmiä, kun ne ovat kansallisesti yhteen sopivia. Maakunnilla pitää olla riittävä edustus ja riittävä painoarvo yhteisessä ohjausryhmässä heti alusta alkaen, kun tätä yhtiötä ohjataan, jotta nämä edellä mainitut tavoitteet toteutuvat. Rahoituksesta totean lyhyesti, että tällä hetkellähän rahoitusmalli on kovin avoin, niin kuin täällä on todettu. Myytäviä palveluja ei vielä juuri ole, eikä myöskään tulorahoitusta, ja esimerkiksi alustaratkaisut eivät tulorahoitusta kovin lyhyellä aikavälillä tuo, eli se kannattaa tässä rahoituspohjassa ymmärtää. Ja viimeisenä kohtana viitataan asiakkaan sähköisiin palveluihin. Ainakin isoimmat maakunnat ovat kyvykkäitä tuottamaan itse asiakkaan sähköisiä sote-palveluja, ainakin pitkälle niitä, mitä tuotannossa käytetään, ja ei pidä kehittää sellaisia kansallisia ratkaisuja, jotka menee esimerkiksi asiakas- ja potilastietojärjestelmien sisään tai niiden kanssa päällekkäin. Nämä lyhyesti, kiitos. Kiitokset. Ja sitten meillä on seuraavana Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveyspiiri, Toni Suihko, ole hyvä. Kiitoksia, Kiitoksia puheenjohtaja. Kirjoittelin lausunnon eilen illalla takana noin 26 tuntia matkustamista. Olin yllättynyt aamulla, että se oli edelleenkin suomea, millä eilisen kirjoitin. Moni asia on tullut lausuttua täällä, joten aika tiiviisti poiketen tavoistani. Kuntaliiton Vainio jo totesikin siinä, että muun muassa Kuntaliiton Vainio totesi, että tähän esityksen on syytä hieman täsmentää, tuoda esille tämän Sotedigi-yhtiön suhdetta, vaikka nyt sitten Kelaan tai THL:ään, koska kun puhutaan yhdenmukaistamista näistä, niin molemmat toimijat, sekä Kela että THL, on tällä alueella oleva toimija, ja pitäisi tässä vaiheessa välttää päällekkäin tekemistä ja epäselvyyksiä. Ja on toki muitakin kansallisia toimijoita, jotka työskentelee tällä, eli tämä mainittu toimijoiden välinen suhteen avaaminen hieman tarkemmin. Tausta, millä oikeastaan tähän sitten Exote lausui, oli niin kuin vain jo tähänkin totesi, että puhutaan konditionaalista, jos tulisi ja olisi, mutta kun on ja tulee, niin tavallaan aikana jo on lausuttu maakuntalakiin tietyt lausunnot tekstien puolesta näihin yhtiöihin liittyen, mutta nyt tässä on otettu jo huomioon, että se on tullut. Ja tässä on tehty myös sitä, mitä keskustelussa on ollut esillä, niin olettamuksia, että tämä keskittyy, tämä yhtiö pitkälti niihin kansallisesti rahoitettuihin hankkeisiin, mitä tälläkin hetkellä laajalla kuntayhteistyöllä tehdään. Esimerkkinä nyt vaikka ODA tai UNA-ydin. Ja tavallaan tämä on ollut hypoteesi tämän lausunnon pohjalla, mikä Exote teki. Mutta joka tapauksessaan tämän yhtiön tulisi olla kohtuullisen pieni ja keskittyä nimenomaan tämän tyyppisiin toimintoihin, missä on jo nykyiselläänkin hyvin pitkälle kansallinen rahoitus ollut taustalla. Ja välttää kaikennäköisen pienempiin ja maakuntien operatiiviseen toimintaan liittyviin tekemisiin sotkeutumista ihan yhtiön fokuksen kirkkana pitämiseksi. Pahoittelen, mulla ääni hieman, sain Kiinasta jonkun flunssan, niin kannattaa väistää vähän se.
Sinällään on tosiaan oikea oppinen oletus sille, että tämmöinen yhtiö voi tuoda jotain hyötyä, jos sen kohdentaa näihin kansallisiin hankkeisiin. Esimerkkinä käytän tätä ODA-hanketta, missä moni tässäkin pöydässä oli jostain mukana ja Eksotakin on ollut. Sehän tarvitsee kansallisen kodin, kun rahoitus loppuu ja kuntien yhteistyö tavallaan täytyy hakea uusi muoto. Niin tämmöisille hankkeille on perusta olemassa ja jos yhtiö rakentaa sotedigin yhtiö tähän tämän toiminnan, niin sillä on olemassa hyväkin peruste sille. Se näihin kustannuksiin liittyen, niin tämä esitys toi esille, niin valtavaa tuottopotentiaali, niin mä en pidä sitä eikä pidetä sitä ollenkaan realistisena. Ylipäätään se ajatus siitä, että ICT-kustannukset lähtisi merkittävästi laskemaan, on väärä. Todennäköisesti ICT-kustannukset tulee nousemaan, koska ICT:llä haetaan tuottavuutta ja hyötyy siihen toiminnan tehostamiseen. Täytyy kehittää enemmän ITtä, jotta toiminnan hyötyjä saadaan. Niin mä en usko ainakaan, että suorina absoluuttisena kustannuksena IT-tekijät tulee tippumaan, pikemminkin kasvamaan, sekä Vimanan että Sotedigin osalta ja muutenkin maakunnissa. Mutta se, että saadaanko se hyöty realisoituu toiminnassa, on toinen asia. Ja tavallaan täällä korostuukin ehkä vähän niin kuin väärällä tavalla se, että IT olisi se tavallaan hyötytekijä. Ja se, että tämmöinen valtio keskitty palvelu itsessään olisi se ratkaisu. Se voi olla tavallaan mahdollista ja siihen, mutta koko homma lähtee tulevien maakuntien strategisesta ajattelusta ja operatiivista strategisesta johtamista, millä johdetaan muutosta. Ja tavallaan, jos se ei toteudu, niin nämä keskityt palvelut ei tule tuottamaan sitä hyötyä. Ne on mahdollista. Ja siinä mielessä tavallaan se maakuntien mukanaolo tässä yhtiössä jo heti alusta pitäen on äärimmäisen tärkeää, koska maakuntien täytyy nivoa se osaksi sitä strategista ajattelua. Muuten tämä on niin kuin tavallaan keskitty palvelu, mutta se muutos ei sillä palloa toteudu, vaan toteutu oikeastaan vain ja ainoastaan maakuntien niin kuin hyvällä strategisella johtamisella. Niin siinä mielessä perustelupohja antaa vähän, että se IT olisi se ratkaisu. IT on mahdollista, mutta se tarvii paljon muutakin. Tähän vielä sitten tähän valtion mukana olemiseen ymmärretään toki se, että valtio perustaa nämä, niin kuin sanottu, se on jo tullut. Ja myöhemmin maakunnat tulee omistajaksi mukaan. Tämä on vähän hankala kysymys, ja tiedät, että STM VM:n puolella veivattu Essun taas ja keskusteltu tämä in-house kysymys, mikä tähän liittyy. Ja eikä se tässäkään nyt selviä, mutta ei ole suoraa oikeuskäytäntöä olemassa, miten tämä tulkinta loppuviimeksi tulee menemään. Ja nyt kun näyttää, että valtiolle jää merkittävä osuus ainakin alkuun tästä yhtiöstä, se tarkoittaa, että vähemmän prosentteja omistajuudesta tulee olemaan maakunnalle jaettavissa. Varsinkin pienempien maakuntien osalta se tarkoittaa kovin pientä prosenttia. Ja myös tämä välinen edustajuus tässä yhtiön päättävissä elimissä, mikä on in-housein vaatimus, niin se vaatii todella tarkkaa pohdintaa, että se tulee toteutumaan siellä. Kilpailu- ja kuluttajavirasto on muissa Päijät-Hämeen alueella tehnyt muihin tukihankintoihin liittyen päätöksiä aiheesta, ja niitä kannattaa perehtyä vielä kertaalleen, kun tätä asiaa katsoo läpi. Kiitos. Ja sitten seuraavana meillä on Apotti osakeyhtiö, Heikki Onnela, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, kiitos mahdollisuudesta lausua tästä tärkeästä asiasta. Nyt tässä edeltävät kollegat ovat kyllä jonkun verran tyhjentäneet Pajatsoa. Hyviä tärkeitä asioita. Apotti Oy katsoo, että Sotedigin Oyn yhtiön perustaminen ja sen yleinen toiminta-ajatus on sinänsä hyvin kannatettavaa ja tärkeää kansallisesti. On joitakin seikkoja, joita säädöstekstissä kiinnitämme huomiota ja niistä tarkemmin kirjallisessa lausunnossa noudattavat aika pitkälle tähän asti jo esitettyä. Tässä yhteydessä nostan kuitenkin kaksi asiaa erikseen esille ja aika lailla pragmaattisella tarkastelutavalla. Käyttövelvoitteesta on puhuttukin tänään jo. Tekstissä todetaan, että maakunnat eivät tämän perusteella saisi hankkia lainkohdassa tarkoittaa kehittämispalveluja muualta tai itse kehittää tällaisia digitaalisia palveluja. Erityisesti tämä itse kehittää on tässä jo tullut esiinkin muissa lausunnoissa. Edelleen tekstissä sanotaan muun muassa, että nämä kehittämiskeskuksen asiakkaat eivät toimi kilpailutilanteessa markkinoilla. Eli nythän maakunnan järjestämisvelvollisuuteen kuuluu myös sote-keskukset ja maakunnan omat sote-keskukset, jolloin ihan käytännön elämässä hyvinkin helposti tulee tilanne, että maakunnan muilla ei-kilpailulla alueilla on käyttövelvoite johonkin mainioon digitaaliseen palveluun,
mutta tämä sote-keskus, joka toimii kilpailumarkkinoilla, ei sitä voisi käyttää. Mielestämme se on hieman omituinen tilanne. Ja varsinkin jos verrataan sitten yksityiseen terveysyhtiöön, joka voi käyttää kaikkia konsernin voimavaroja ja tuottamia palveluja kaikissa konsernin toiminnoissa, myös kilpailumarkkinoilla maakunnan järjestämisvastuulla olevassa toiminnassa. Toisaalta, jos tarkastellaan toista kautta, voidaan ajatella, että maakunta X kehittää jo palvelua ja on ottanut ehkä sen jo käyttöön. Ja myöhemmin tämä palvelu tulee, tai tämä vastaavan tyyppinen palvelu tulisi Sote-Digi Oy:n kehitettäväksi, jolloin maakunnan tämän tekstiesityksen mukaan pitäisi lopettaa käyttämästä sitä omaa palveluaan, joka on siis jo käytössä, ja lopettaa se jatkokehittely. Että tästä tulee tässä käytännön elämän haasteita helposti vastaan. Sinänsä käyttövelvoite toteutuessaan voi olla hyvä asia. En siihen juridiseen tarkasteluun ota tarkemmin kantaa. Toinen, mitä halusin tuoda esiin tässä, tai haluamme tuoda, on näistä tehtävistä. Toivoisimme, että tehtäviin sisältyisi Tanskan Medcom-yhteisön vastaava rooli kansallisten standardien toteuttamisessa ja koordinoinnissa. Ja standardilla tarkoitan tässä muun muassa tietoliikenneterminologiaa ja tietomallistandardeja. Nyt tehtäviä on lueteltu, että tarjoaa tähän liittyviä palveluja, mutta mielestämme tästä maasta puuttuu nimenomaan taho, joka vastaa standardien kehittämistä ja kehittää niitä aktiivisesti itse tai ostamalla ne palvelut muualta. Tällä hetkellä standardeja terveydenhuollossa ja sosiaalihuollossa kehitetään THL:ssä, HL7-yhdistyksessä ja muiden toiminnan toimesta ilman varsinaista koordinaatiota. Kiitos. Kiitokset. Ja sitten viimeinen ennakkoon pyydetty puheenvuoro on 2M IT-osakeyhtiö ja Timo Koivu, ole hyvä. Joo, kiitoksia puheenjohtaja ja kiitos mahdollisuudesta lausua tässä asiassa. Ja 2M IT hän tuottaa ICT-palveluita tällä hetkellä jo usealle sairaanhoitopiirille, sosiaali- ja terveyspiirille ja kunnalle. Ja tämän hallituksen eduskunnalle antaman lainsäädäntökokonaisuuden esityksen mukaisesti niin yhtiömme omistajat edustavat 11 tulevaa maakuntaa. Ja niitä sosiaali- ja terveydenhuollon julkisia toimijoita, missä siellä toimitaan. Niin kuin tässä on todettu, että monet asiat on tullut jo tuossa sanottua, nostan tässä meidän 2M:n lausuntona tässä esille 4 kohtaa. Eli lakiehdotuksessa Sote-Digi-yhtiöllähän on asetettu 2 erityyppistä tehtävää, eli strateginen tehtävä, jossa se yhtiö pyrkii edistämään maakuntien keskinäistä sekä kansallisen tason toimijoiden kehittämisyhteistyötä. Ja nyt on hyvä nähdä, että tässä tehtävässä niin kuin yhtiön toiminnalla on vaikutuksia sen oman operatiivisen kehittämistoiminnan toimintaa laajemmin, myöskin kansalliseen sekä maakunnallisen tason arkkitehtuureihin, kehittämiseen, painopistealueisiin ja prioriteetteihin. Ja toisaalta sitten siellä on se operatiivinen tehtävä, jossa yhtiö vastaa sille niin kuin osoitettavien digitaalisten palvelujen toteutuksesta ja niiden liittämisestä maakunnallisiin palveluprosesseihin. 2M IT suhtautuu niin kuin yleiseen yhteiseen kehittämiseen positiivisesti ja sillä lakiehdotuksessa annettuisiin tavoitteisiin. Ja Suomessa on selkeä tarve kansallisella tasolla kehitettäville, selkeästi rajatuille, kaikkien maakuntien käyttöön tuleville palveluille, näiden yhteensovittamiseen liittyviin asioihin. Mutta se pitää niin kuin nähdä, kun täällä on monta kertaa mainittu jo sitten yhteistyössä maakuntien sekä muiden kansallisten toimijoiden kanssa. Tähän koordinointiin ja tähän on hyvät perusteet ja me kannatamme sitä. Operatiivisessa kehittämistyössään taas Sote-Digi-yhtiön tulee organisoida se yhteistyö maakuntien eri alojen asiantuntijoiden kanssa, koska siellä asiakasrajapinnassa toimivat tarvitaan mukaan tähän kehitettävien kokonaisuuksien vaatimusten määrittelyyn ja toteutukseen, niin kuin se on monta kertaa täällä sanottu. Sitten korostan myöskin sitä, että digitaalisia palveluja kehittäessä niin Sote-Digi-yhtiön tulee myös huomioida se, että tulevat maakunnat ovat hyvin eri asemassa niin integraation toteutuksen vaatimuksen suhteen kuin lähitulevaisuudessa omien toiminnallisten kehitystavoitteiden osalta. Tässä voidaan hyödyntää ja saavuttaa tuloksia vain tekemällä yhteistyötä kunkin maakunnan kanssa.
Sitten täällä jo monta kertaa mainittu, niin tämä digitaalisten palveluiden käyttövelvoite on jossain määrin niin kuin maakuntien itsehallintoa. Se on täällä mainittu myöskin se yritysten innovaatiotoimintaa ja se on kilpailua rajoittava tekijä. Eli käyttövelvoitteen suhteen on tiettyjä ongelmia havaittavissa, mutta niihin on löydettävä ratkaisut sillä tavalla, että se kentällä tapahtuva kehittäminen, se innovointi ja yritysten, pienyritysten niin kuin mukaan tuleminen ei ole este näiden lakitekstien ja näiden asetusten kautta. Tarkemmin ja laajemmin sitten siellä varsinaisessa lausunnossa. Kiitos. Ja tuliko tässä välillä nyt puheenvuoropyyntöjä? Ei. Eikä paikan päällä. Sitten me voitaisiin sieltä linjoilta ottaa myöskin. Joo, kyllä, pieni hetki. Et tässä välillä, kun täältä päästä pidetään puheenvuoroja, niin siellä linjoilla olevat voivat varautua myöskin. Et ilmoittautukaa sitten, mikäli olette halukkaita sieltä päästä puheenvuoron pitämään. Mutta täältä ensin nyt Jussi Vira, Turun kaupunki, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tosiaan nimi on Jussi Vira, edustan Turun kaupunkia, strategia- ja kehittämisjohtaja. Yleisenä asiana ehkä tässä se nyt, että kuntalain ensimmäisen pykälän mukaan kunta edistää asukkaidensa hyvinvointia, alueensa elinvoimaa, järjestää asukkailleen palvelut taloudellisesti, sosiaalisesti ja ympäristöllisesti kestävällä tavalla. Siis suora lainaus. Kuntalaissa ei kuitenkaan ole määritelty, että mitä se hyvinvoinnin edistäminen tarkoittaa, mutta se tulee olemaan kunnan ja maakuntien yhteinen tehtävä. Kuntapuolella asukkaiden hyvinvointi on yhteydessä koulutukseen, liikunta-, nuoriso-, kulttuuripalveluihin, työllisyyden hoitoon, kaavoitukseen ja niin edelleen moniin kunnan hoitamiin tehtäviin. Ja sitten nämä varsinaiset ehkäisevät sosiaali- ja terveyspalvelut taas tulevat olemaan maakunnan vastuulla. Tällaisia tehtäviä on muun muassa neuvolakoulu, opiskelu, terveydenhuolto, terveysneuvonta ja tarkastukset, ikääntyvien toimintakyvyn edistäminen, tapaturmien ehkäisy ja niin edelleen. Ja nyt sitten kysymys on siitä, että miten tästä kokonaisuudesta saadaan asukkaiden ja asiakkaiden kannalta mahdollisimman tarkoituksenmukainen ja toimiva. Jotta tähän tavoitteeseen päästään, tarvitaan kuntien ja maakunnan yhteisiä tavoitteita ja toimenpiteitä sekä myös yhteistä ohjausta tietojärjestelmien kehittämiseksi. Erityisen tärkeää tässä olisi meidän mielestämme toteuttaa asiakastietojen ja palvelujen hallinta yhdessä kuntien ja maakunnan kesken, koska nämä palvelut nimenomaan liittyen hyvinvoinnin edistämiseen ovat siis kuntien ja maakunnan yhteisellä vastuulla. Jos tätä yhteistä suunnittelua ei tehdä, syntyy turhia raja-aitoja kuntien maakuntien välille ja sen sijaan, että siellä olisi toimivaa yhteistyötä. Ja silloin kärsijänä ovat ennen muuta asiakkaat. Toivomme, että Sotedigi-yhtiön toiminnassa huomioidaan riittävän laaja-alaisesti asiakasnäkökulma ja tarve edistää asiakkuuksien ja palvelujen hallintaa yhteistyössä maakunnan ja kuntien kesken. Kiitoksia. Hyvä, kiitoksia. Ja miten sieltä etäosallistujat, onko halukkaita puheenvuoron pitäjiä? Ei ole ilmaantunut. Okei. Ja vielä kerran paikalla olijoilta, halutaanko täältä sitten Matti Frank ja Espoon kaupunki, ole hyvä. Joo, Matti Frank, Espoon kaupunki, ja olin mukana 2016 alusta tässä Sotedigi, silloinkin nimeltään Sotedigi-työryhmässä, joka oli miettimässä näitä säädöksiä ensinnäkin liittyen näihin palvelukeskuksiin, ja siinä edustin silloin 10 suurimman kaupungin tietohallintoa, ja siltä pohjalta nämä on sitten aika tuttuja nämä asiat. Mutta nyt tässä Sotedigi Oy:ssä, joka siis on tullut sen jälkeen, kun tätä valmistelutyötä aikoinaan tehtiin ja kun asiantuntijoitakin käytettiin ja raportti syyskuussa 2016 näistä kirjoitettiin,
niin tämä ideahan tästä osakeyhtiöstä on tullut vasta sen jälkeen, eli viime kesänä. Muuten ei 2018, niin kuin siinä teidän tekstissä luki, vaan 2017 kesällä tätä on käsitelty, koska 2018 kesä ei kai ole vielä ollut tai alkanut ihan vielä. Niin sen voi korjata ainakin varmaan sieltä. Ja sitten tähän lausuntoon nyt sitten, tai lausuntopyyntöön, niin me Espoon kaupungissa kyllä lausutaan tästä, mutta koska tämä tuli viime perjantaina iltapäivällä meille niin tässä on nyt tämä viikko ollut tätä miettiä, niin varsinaista lausuntoa tästä ei voida antaa, koska kaupunki antaa viralliset lausunnot sillä tavalla, että ne käsitellään toimielimessä ja nyt tähän ei ole tässä ollut aikaa. Joten meidän lausunto lähtee siitä, mitä me aikaisemmin ollaan tässä todettu meidän pitää siihen pohjata tämä lausunto. Ja ehkä nyt pari kohtaa tästä. Aikoinaan tosiaan näistä palvelukeskuksista lausuttiin, että palvelukeskusten perustamisesta ei tulisi säätää laissa. Ja näkökulmana oli se, että nämä toimijat itse miettivät, minkälaisia palvelukeskuksia tarvitaan, eli tässä tapauksessa niin sitten perustettavat maakunnat keskenään, eli millä tavalla parhaiten todellakin tarpeellinen yhteinen tekeminen sitten saadaan aikaiseksi. Tämä on nyt tässä itse asiassa meidän kommentti edelleen, siis tämä kommentti on 2016 lausunnossa ja pitää edelleen paikkansa ja se on valtuuston hyväksymä näkökulma Espoon kaupungin osalta. Sitten tässä, kun sitten mennään käsittelemään tätä itse Sotedigi Oy:tä, niin siinä on useita asioita, joihin tosiaan pitäisi kiinnittää huomiota, kun tämä yhtiö nyt kuitenkin on jo perustettu vastoin, mitä kunnat lausuivat. Silloin 87% kunnista oli sitä mieltä, että näitä yhtiöitä ei pitäisi perustaa, mutta ne nyt kuitenkin on jo perustettu ennen kuin laitkaan on eduskunnassa. Ja jos tästä nyt yhden kohdan ehkä ottaisi, niin kuin Jussi tuossa totesi aikaisemmin, niin vaikkei tämä nyt sinänsä koske enää kuntia, tämä sote-palvelujen tuottaminen ja niiden järjestäminen, niin kunnat kuitenkin ovat hyvinkin osallisina tässä tekemisessä lähinnä nyt kuntalaisten kautta, että se, että kuntalaiset voivat hyvin ja palvelut pelaavat, niin on edelleenkin meidän ihan pääasiallinen huoli ja tavoite. Ja sen takia tietysti myös kiinnostuneita siitä, että miten näitä palveluita nyt ollaan järjestämässä ja miten palveluita mahdollistavat tukipalvelut järjestetään. Mutta ehkä yhtenä kohtana nostetaan esille tämä huoli tästä keskittämisestä, jota aika vähäisin perustein sanotaan, että se on asia, joka tässä nyt sitten kaiken ratkaisee, niin tämä keskittämiseen liittyy sitten myös huolet siitä, että mitä varsinkin IT-markkinoilla tapahtuu, kun näitä asioita keskitetään voimakkaasti ja vielä käyttövelvoitteiden avulla, niin käyttöäkin sitten ollaan niin kuin määrittelemässä aika voimakkaasti keskitetysti. Ja aikoinaan silloin, kun nämä lait tulivat, niin jopa VM omissa arvioissa esitettiin huoli siitä, että tämmöiset suuremmat kokonaisuudet voivat merkitä markkinoilla aika isoja muutoksia ja häiriöitä. Nimenomaan IT-markkinoista puhutaan nyt tässä Espoon kaupungin osalta. Me sitten tämän päivän aikana toimitetaan deadlinein mennessä kyllä tuo teksti myös. Hyvä, kiitoksia. Ja nyt ei ollut enempää puheenvuoropyyntöä, niin voitaisiin muutama kommentti ja lyhyt keskustelu vielä käydä ja päättää tuossa
15 yli varmaankin, niin päästään kaikki tahoillemme. Mutta siellä oli Toni Suihkola puheenvuoro, ole hyvä. Nyt sitten lyhyesti, ettei ei käytetä enää, varsinkaan ne, jotka nyt käytti jo viimeisen puheenvuoron. Joo, itse itseni niin täydentää, että se mikä jäi sanomatta, niin on näihin, kun laissa kuvataan sitten tulevan yhtiön palvelut. Mä hieman vierastan sitä ajatusta, että lakiin kirjataan, mitä palvelut se tulee tuottamaan, kun se on jo itse sitova. Ja esimerkkinä nyt käytän, siellä puhutaan näistä integraatiosta, mikä sinällään on varmasti tarpeellista. Mutta jos nyt ihan suoraan omaa tulkintani tässä laitan, niin musta tuntuu, että esimerkiksi STM, VM saattaa ymmärtää tämän termin integraatio hieman eri tavalla tällä hetkellä. Ja jokainen maakunta ymmärtää sen todennäköisesti vielä omalla tavallaan. Niin siinä tulee tämmöinen hieman vaarallinen tulkinta sitten, ja yhtiö tulee tulkitsemaan sen jollakin tavalla. Niin näitä kyllä pitää, no yhtiöliiketoiminnan suunnassa viimeistään sitten tarkentaa, mitä se tarkoittaa. Aikanaan tehtiin kansallista palveluväylää, onko se, ei välttämättä, onko se joku muu. Niin tämä on yksi, ja toinen vaarallinen termi on myös tämä tiedolla johtaminen, mitä se tarkoittaa, niin tässä pitää olla hyvin tarkka, kun kuvaa lakiin palveluita, että mitä ne sitten oikeasti on. Kiitos. Sitten Karri Vainio, ole hyvä. Joo, todettakoon, että ensimmäisellä kommenttikierroksella Kuntaliiton edustaja ei saanut kärkitulosta tässä nopeudessa. Muutama huomio ehkä tähän sääntelyyn, kun kuitenkin tämä nyt koskee tässä ensisijaisesti nyt näitä säädöksiä, niin ehkä tässä tulikin esiin ja myös siinä meidän lausunnossa tätä peräänkuulutetaan, että nämä markkinavaikutukset sekä tavoitteet markkinoihin, mitä tällä sääntelyllä yhtiön perustamisella, niin pitäisi kuitenkin täydentää siihen esitykseen. Siis tarkoitan sekä sote-palvelumarkkinoita että sitten näitä tietotekniikkamarkkinoita. Ja tästä käyttövelvoitteesta lyhyesti, niin se onkin tosiaan todettu, että siihen liittyy monia ongelmallisia asioita niin tähän ohjaukseen kuin sitten ihan hankintajuridiikkaa, mutta että vähintäänkin, jos sitä haluttaisiin käyttää, niin pitäisi pystyä myös tässä sääntelyssä määrittämään, että missä tilanteissa ja mihin sitä voidaan käyttää. Tämä tämänhetkinen Sotedigin tehtäväala kattaa niin kuin laajasti tarkasteltuna kaiken mahdollisen seinäkelloista leikkausrobotteihin, ja tätä pitäisi nyt tässä vähän täsmentää, mikäli tämä käyttövelvoite tähän halutaan jättää. Hyvä, kiitoksia. Oliko vielä kommentteja? Jos ei, no sitten vielä yksi, ole hyvä. Miten tämä jatkuu, tämä valmistelu? Varmaan siihen tuut anyway, mutta kysypä nyt se tässä. Joo, itse asiassa Pekka taisi sen tuossa alkuun jo todeta, mutta voisit vielä kerrata, että miten tämä prosessi etenee. Kiitos. Joo, tämä valmistelu jatkuu. Me ollaan toisaalta siitä lääkärihelikopteritoiminnasta saatu lausunnot sen pohjalta jo katsottu, mitä muutoksia noihin teksteihin tehdään, sitä työstetään. Ja nyt tämän kuulemisen ja lausuntojen perusteella katsotaan vielä, että miltä osin tätä Sotedigi-yhtiötä ja niitä perusteluja on tarpeen muuttaa. Ensi viikolla asia käsitellään kunnallistalouden ja hallinnon neuvottelukunnassa, ja tarkoitus on tosiaan kahden viikon päästä viedä, ei kun hetkinen, tämä menee reformiministeriryhmän käsittelyn kanssa ensi viikolla. Eli reformiministeriryhmä käsittelee tätä maakunta- ja sote-uudistusta ja siihen liittyvää lainsäädäntöä kanssa. Ja sitten tosiaan parin viikon päästä, ei ensi, mutta seuraavan viikon torstaina, pyritään saamaan tämä jo valtioneuvoston esittelyyn, jonka jälkeen sitten käsittely siirtyy eduskuntaan. Joo, kiitokset. Ja tosiaan toivon, että keillä se vielä se lausunto on tulematta, niin pystytte sen kuitenkin jättämään, koska se on meille arvokasta. Ja vielä haluan kiittää tästä keskustelusta. Tässä hyvin nousi nyt ne ehkä keskeiset kohdat, joita pitää vielä tarkentaa, ja se tässä nyt pyritään tekemään. Ja se teidän lausuntotyö tässä auttaa meitä ilman muuta sitten parantamaan tätä esitystä. Nyt kiitos vielä kaikille ja myös sille siellä linjojen takana tilaisuutta seuranneille. Ja mukavaa loppuviikkoa ja viikonvaihdetta kaikille. Kiitos.